Hei joo! Tuu viettää meidän Songkran-festivaali, joka järjestettiin Kampin Narikan torilla 8.5. Katsotaan, mitä me syödään tänään ja mitä me tehdään. Aloitetaan sillä, että mennään etsiä jotain syötävää, koska meillä oli niin nälkä. Mikä tuon? Mikä liver suomeksi? Maksaa, eikö saa? Maksaa, joo. Ja sitten sticky rice. Kaiไหมคะไก่หมดยังคะไก่แล้วก็มีตับไก่ด้วยใช่ไหมคะ2 บาทใช่ไหมคะหนูเอาไม้หนึ่งแล้วก็เอาตูดไก่ด้วยค่ะค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะมันถุงใหญ่ไหมคะเอา2 ถุงค่ะKan hända, men inte kuuleeko testataan. Haluatko testaa? Meidän! Please! En mä halua. Mä tykkään sticky rice. Meillä tuli jonos. Me päätettiin tulla tähän Thai Orchid Market Pop-Up. Mä näin Ilon myynnissä Singha sodavesi, niin mä halusin testaa sen takia me tultiin tähän ja tää on ilmasta. Me maistettiin ja ne oli tosi hyviä ja niitä on eri makuja. Jos joku haluaa maistaa, niin kannattaa käydä ostaa sitten Thai Orchid Marketissa, joka löytyy Itiksessä. Saa nähdä elokuussa. Seuraavaksi me tultiin tähän lihapyörikkä pop-up ja me ostettiin sieltä nautaa ja se oli tosi hyvä ja tulista. Siellä on myös erilaisia esityksiä, esimerkiksi Muay Thaita ja sitten siellä on myös erilaisia tansseja. On myös tosi kiva katsoa, miten suomalaiset lapset osallistuu tähän Muay Thai-kulttuuriin ja tämä esitys oli todella kaunista. Ja tässä mä kuvasin teille vähän Muay Thai-liikkeitä, mitä siellä tapahtumassa oli. Ja mä oon tosi iloinen, että siellä oli tosi paljon ihmisiä katsomassa tai osallistui tähän tapahtumaan. Ja muutenkin siellä oli tosi lämmin päivää ja ihmiset oli tosi iloisia. Oli todella kiva päivää. Katsottiin tosi pitkään esityksiä, joten me päätettiin tulla juomaan vähän, koska oli tosi kuuma. Me tultiin tähän testaa erilaisia juomia. Esimerkiksi vihreä teetä, pink milk, Thai tea ja kaiken näköistä. Ei ollut liian makea, vaan oli just sopiva hyvää. Kannattaa testaa. Ja sitten on jälkiruokaa time. Me tultiin tähän testaamaan sellainen grossy sticky rice jutska. Mä en oo itsekään myös testannut ja mun kaveri meni testaamaan ja oli hyvä ja tykkäsi tosi paljon. Tässä lukee niinku glossy sticky rice. Ja sitten me löydettiin tällainen salapao-paikka, semmonen höyrytetty juttu. Se oli niin söpö, me päätettiin niinku testaa ja me ostettiin vanilja ja baitöi. Se on sellainen haimalainen joku kasvi. Meillä on tässä salapao. Okei, me ostettiin vanilja ja sitten baitöi. Aluksi me oltiin silleen, että siellä ei ole yhtään jonoa, että onkohan toi hyvää. Sitten me oltiin vaan silleen, okei, testataan. Sitten kun me ostettiin ja yhtäkkiä siellä on todella pitkä jono. Toi oli hyvä vanilja. Tää oli hyvä.
Se on hyvä. Molemmat on hyviä. Molemmat on hyviä. Ei oo pahaa, sä sanoit, että ei oo jonoa varmaan pahaa. Oli, mä edes muistaa. Tää on soja. Sojabean. Sojabean, okei, testataan. Maistellaan. Mä en tiedä mikä tää on suomeksi, mut haimaksissa on curry ipap. Onko se hyvä? Ei. Sano suoraan. Kuivaa. Se oli mun mielestä ihan ok. Mä en oo syönyt sitä pitkään aikaa, mut muistaakseni Haimaassa mä en tykkännyt siitä yhtään, mut ihan ok. Sitten seuraavaksi me tultiin tähän mun kaverin pitämään pop-up. Se maksoi 5 € ja sun pitää heittää noin tohon ilmapalloon, jossa osut 3 ilmapalloa. Sit sä voit voittaa noin nalleja. Eli sä voit päättää ihan mitä tahansa, noin pehmyleluja, mitä sitä kutsukaan. Ja mun mies voitti sen ja se vei hänen serkulle. Ja loppupäivä me tultiin kattoo Nang Songkran voittaja, eli niillä on aamulla joku kilpailu, niin me tultiin kattoo ja samalla me hierottiin. Ja siinä oli meidän päivä. Kiitos, moi moi!